Kas näin. Oikein hyvää joulukuista lauantai-iltapäivää sinne internet vastaanottimien taakse. Ja oikein hyvää sunnuntai, ei kun mikä, lauantai-iltapäivää myös tänne Pappaliikan studioon. Minä olen täällä, minä olen Esko Miko ja seurassani on ihana, iki-ihana Tuina Kalikoli-Toika. Kyllä, hyvää lauantai-iltaa minunkin puolesta ja mehän ollaan vaan Esko ja Tuina, kun meillä on noin pitkät ja hankalat noin, niin joo, ei lähetä. Vähemmästäkin menee kielisolmua. Ei lähetä ollenkaan nyt tollasia. Joulu on jo niin lähellä, tässä on kaikkea lahjojen paketointia ja kaikkea, niin nyt pidetään kieli ihan omalla puolellaan suuta ja pidetään tämä helppona ja mukavana kaikille. Joo, ja nyt me paketoidaan nimittäin kakkosdivisioona Pappaliigasta. Kyllä. Meillä ollaan edetty finaaleihin asti. Finaalissa kohtaavat toisensa tänään Vimplexity ja Avavessa. Ja kyllä minä uskaltaisin tässä kohtaa väittää, että tässä nyt vähän sovitetaan Vimplexity niskaan tuollaista ennakkosuosikin viittaa. Ovat nimittäin tuon sarjavaiheen vetäneet aika puhtaalla rekordilla. Kyllä, siellä on 17 pinnaa kasassa Vimplexityltä tuosta runkosarjasta. Yksi tappio siellä on, mutta Avavessa sitten jäi seitsemänneksi, 10 pistettä, 3 voittoa, ihan ok, ja erittäin kovat playerit kuitenkin Avavessalta sitten, kun finaali asti selvinnyt. On, ja voittohan tässä puheessa tarkoittaa tosiaan sitä, että on runkosarja pelattu best of 2, eli kahdella karttavoitolla lunastaa tuonne Challenger, muuten taulukko itselleen voiton, mutta sanoit, oliko 4 voittoa tuossa Avavessalla ja tasureita oli sitten aika sen monta. Kolme voittoa, joo, on Avavessalla ja 4 tasureita. Niinpä, joo, kyllä. Eli runkosarja on pelattu, he on tullut pelaamaan CS ja pelannut sitä tosissaan ja voitettu ja hävitty ja sitten taas ovat raivanneet playoffeissa tiensä finaaliin 7. runkosarjan paikalta. Meillä on täällä, joo, veettot meidän pölistessä käyty läpitte. Runkosarjassa, kun ovat viimeksi kohdanneet, niin on pelattu Dustia ja Overpassia. Dusti meni rumemmin lukemin Vimplexityn päätyy, oliko 16-7. Ja Overpassissa oli Vessa pistänyt kampoihin 16-12. Siellä ja aika ennakoitu oli toi Dust 2 Vimplexityltä, näytti aiempien matsien perusteella siltä, että haluaa ja tykkää sitä kyllä pelata. Joo. Olisi ehkä jopa vähän odottanut, että Avavessa olisi lähtenyt sitä bännimään, mutta ehkä toi Vertigo ja Ancientti sun muuta ei myöskään houkutellut. Joo, bännit on mennyt siten, että Vimplexity bännäs ekana Vertigon, Avavessa aloitti Infin bännillä, Vimplexity otti Ancientin pois ja Avavessa ei halunnut Mirageen lähtenyt ollenkaan ja näin aukesi Vimplexitylle Dust 2 ja Avavessa otti itselleen nukeen ja jäljelle jäi Overpassi. Eli tututun mapit jo edellisestä matsista, noi D2 ja Overpassi, mutta katsotaan mennäänkö me Overpassiin asti tänään vai vieläkö jompikumpi 2-0. Katsotaan miten Avavessa on vessan siivonnut, onko pesty ihan kanne alta puhtaaksi asti vai niin, no niin. Jätetään tämä tähän, lähdetään servun puolelle. Minä laitan jytään musiikkia hetkeksi aikaa ja laitan sillä aikaa kaiken kuntoon ja sitten me kohdataan serverillä. Let's go.
Kas näin, ollaan päästy serversin puolelle. Täällä heitetään Vimplexitin toimesta killit konsoliin. Avaavessa pääsee valitsemaan aloituspuolen. Ja Avaavessa aloittaa CT. Niin minäkin Dust 2. aloittaisin. Oikein hyvä aloitus. Niinpä se taitaa mennä melkeinpä joka kartassa, kun saa puolen pikaa tänne. Aika usein tuonne CT:lle päädytään. Hommiin lähdetään kuljettelemaan tuonne longiin suuntaan ja aika rauhakseen alkaa, mutta sitten mennään kohti mutkaa. Vimplexity tulee useammalla pelaajalla. Siinä on 4 pelaajaa tulossa mutkasta läpi. Alla on 3 pelaajaa pitämässä. Saadaanko sieltä entry otettua? Ja saada oikein ja normaali mies tiputtaa ensimmäisenä. Sieltä tippuu jo 2 pelaajaa, mutta sieltä saadaan treidit tulemaan ja 3-3 pommi menee kiinni ja mutka pläntti pistetään. Tuster ensimmäisenä hyökkää sinne kimppuun, mutta Tuurelta tulee kuulaa naamaa saman tien. Ja ei löydy pää millään ja enää viimeiseksi jää softais eikä pysty tuota hoitamaan. Vimplexity vie ensimmäisen rundin siitä. Mentiin mistä piti, otettiin mutkasta tilaa pois ja päästiin saitin päälle, vaikka alku menonut fragee tulla ja hyvin saatiin pidettyä siitä rampilta vielä hetken aikaa, mutta niin vaan kun saatille päästään, niin se pidetään. Niin normaali mies sai kuitenkin 2 otettua, mutta treidattiin ja sitten loppu oli kyllä hyvin pelattu Vimplexityltä. Sieltä avaavessa puskee midistä Agrena, sieltä saadaan 1 A, itse asiassa Kalili noukittua. Normaali mies kyttäilee ala pimeessä. Lente ei kuitenkaan siihen saa kävele. No, lopulta kuitenkin normaali mies ton duelin voittaa. Pommi menee kiinni, 2-2, niin sieltä saadaan 2 asetta noukittua. Seuraava rundi kuitenkin saadaan osto, jotta ei välttämättä voi säästää. Lähdetään hakemaan. Jos saatais vaikka noita Vimplexityn pelaajat hengiltä, niin hyvää vahinkoa saatais siinä tehtyä. Vaikka riiteikki tässä taitaa olla vähän liikaa pyydetty. Sieltä tulee hyvä valo vielä ja Vimplexity 2-0 niin kuin pitikin on oikeastaan mennä. Mut vaan 2 pelaajaa jäi henki. Joo, oikein hyvää ekonomia damagea Avaavessan toimesta. Saadaan 3 teroa pois tuommoisessa rundissa, niin se on kyllä voitto jo itsessään tässä kohtaa matsia. Rauha
saa jättää avavessa ton mykin monesti näköjään, ainakin tuossa pislalla ja tällä rundilla. Ja sinne mutkaa kohti, Vimplexity lähtee hiiviskelemään. Normaali mies kuitenkin pitämässä kulmaa, mutta se ei auta, kun tuure tulee äkäisesti. Savu siihen eteen vielä saadaan ja Vimplexity vähän joutuu miettimään uudestaan tätä, lähdetäänkö rakentelemaan tonne midiin. Olisiko jopa B-splitti tässä, kaikki suunnat tietysti Vimplexitylle vielä auki. Rossi Savu siihen ainakin heitetään CT:hen. Osivan laittaa saman tien toisen savun eteen ja nyt se pysäyttää kyllä noi aikeet. Näytti, että B-splittiin siinä vähän mieliteltiin. Rick James on tullut tunnelista ja hyvin lähelle saittia. Ja Buskar on siinä ja mutta vittu nopeampi aakkonsa kanssa. Sieltä saadaan myös Osivan haettua. Osivan kerkeä yhden tiputtaa. Mutta näissä on 3-2 ja pommi menee kiinni. Ja avavessa taitaa joutua tyytyä. Säästöä tässäkin kohtaa, varsinkin kun iso Davidkin on siellä pehmeänä 11 HP:t enää. Nätti fragin sai kyllä, Rick James sai avattua ton B-saiti. Otettiin kontaktista B:lle, laitettiin splittisavut midiin ja ei kuitenkaan pidetty mitään kiirettä niiden kanssa, vaan rauhassa rakennettiin kontaktista. Ja vielä kun se avauspikki B:lle saadaan, niin sinne on kyllä avaamessa aika hankala mennä. Jakke siellä vähän jahtaamassa, mutta softais onnistuu aseen vielä säilyttämään. Vielä Vimplexit vähän jahtaa, mutta no ei lähde enää sen aggressiivisemmin, ettei menetä noita aseita. Sen verran on kuitenkin toi ekonomia damage Vimplexitia haitannut, että ei tossa hirveän hyvälle ostolle oltaisi päästy, jos Tuure olisi käynyt vielä sinne yhden AK rampille lahjoittaa ja 16 helalla, niin ihan viisautta säästää vaan rauhassa. Nyt on avaavessa kuitenkin säästöllä. Normaali mies on puhuttu itseänsä alapimeeseen. Rick James sitten kääntää 19 helaa, mutta 19kin riittää. Ja nyt on avaavessalla tieto, että sieltä tuli vaan P250 vastaan, että avaavessalla ei niin hyvää ostoa nyt oo. Siinä ei lähdetty kuitenkaan noitte kahden M4 ympärille ostaa sen enempää. Seuraava rundi sitten hyvä osto tulossa. Ja nyt Vimplexity pelaa aika rauhassa. Odottelee ehkä tulisiko sieltä vielä lisää puskuja, mutta Tuure lähtee availemaan B-tä ja nätisti. Sieltä löytyy softais saitin päältä. Pommi on kuitenkin vielä tuolla alapimeessä. Iso David vähän kuuntelee siinä. Mitä siellä B-saitilla tapahtuu, ja siellä ei tapahdu tällä hetkellä mitään, koska A:lle päin Vimplexity tulee sekä mutkasta että longista, ja iso David yksi siellä saa ehkä nyt yhden exitin otettua, jos ei Tuure ole hereillä. Eikä Tuure tuota kulmaa huomaa katto, iso David siitä saa AK:n otettua, ja nyt sieltä lähtee kyllä varmaan jahtaajat kimppuun. Siellä se kohtaaminen tulee, mutta Jakke taitaa katsoa vähän liian pitkälle. Ja iso David tiputtaa vielä Jakenkin. 3-1, mutta nyt on sijainti tiedossa. Ei ole helppo säästää tuota AK:ta nyt tässä tilanteessa. Ei joo, mutta ei taida tällä kertaa Vimplexityllä olla nyt hirveästi hakuhaluja. Tai no, B-saitille ollaan käyty katsoa, että olisiko David vielä lähtenyt sinne päin menee. Ja niin vaan pystyy tuolla suicideissa David aseen pitämään ja viemään kohti seuraavaa rundia. Ja tommosen puoliosto ympärillä, niin tähän rundiin saadaan sitten yhdessä säästetty AK:n kanssa aivan hyvä osto. Nyt löytyy tähän rundiin bossit sekä Davidin että Jacketsin kauniista kourista. David siitä yrittää midistä, mutta ei tainnut edes nähdä tonne suicide, että siellä yksi pelaaja oli, mutta kokeili kuitenkin. Xboxille savu ja taas sinne mutkaa. Vimplexity haluu mennä. Tällä kertaa siinä ei ole entry kuitenkaan tarjolla, vaan poltto edessä. Nyt lähtee iso Davidiltä ihan hyvä naatti, mutta kyllä se VNT:tä kutittelee jonkin verran. 60 HP jää jäljelle. Sieltä saatu Vimplexity pelaajia pehmitettyä. Se on M4 aina
arvokasta pienikin damage, niin sen jälkeen yksi headshot riittää. Nyt David yllättää Tuure, joka ei osannut odottaa, että savun yläpuolelta voisi David löytyä. Joo, Tuure vähän pelkäs siinä, että tuolta longin ovilta on saattanut jo avaavessa puskea ja tähyili siihen suuntaan. Ja makso siitä nyt hengellä. Vielä vähän vimpleksiti funtsii, että minne tästä nyt menis. Jakke ottanut ton bossi itelle, joka Tuurelta tippuu, mutta kyllä sinne mutkaan näyttäisi. Vai heitetäänkö feikit ja lähdetään vielä B:lle kääntämään splittinä. Miltä se näyttää, pommia viedään yläpimeessä. Siellä on kuitenkin kaksi pelaajaa vastassa. Ja iso David tuolla bossilla saa sit kaksi ensimmäistä tiputettu. Jakke saa sit treidin, mutta softais pysäyttää myös VNT. Ja näin Jakke yksi, 20 HP enää jäljellä. Tää runti menee nyt avaan vessalle ja kavennus yhteen 4. Ja hyvä, että 4 pelaajaa säilyy vielä hengissä. Joo, se on tärkeä avaan vessalle saada katko tähän kohtaan. Siinä kävi vähän Vimplexitille kartta ahtaaksi, longilta ei saatu kontrollia ja rundi eka fregi tuli just siitä, että Tuure joutu kääntämään ja varmistelemaan, että no, onko se tullut sieltä läpi sieltä longilta. Ja sitten kun ei ollut longilla mitään kontrollia, niin sitpä se jäi vähän arvailuksi, että mennäänkö nyt shortista läpi vai lähdetäänkö vielä B:lle kääntämään. Ja tällä kertaa kävi näin. Nyt Vimplexity vie kaikki pelaajat tänne yläpimeeseen, mutta ei sinne B:lle päästä ainakaan russaamaan, kun siihen poltto tulee eteen. Rick James lähtee vähän hassuttelemaan siitä savun läpi, mutta LeBuster on hereillä. Kaikki pelaajat siinä tunnelin ulkopuolella. Nyt tulee kiire ladata LeBusterilla, mutta kerkee vielä yhden ottaa, mutta Dog pääsee siitä iputtamaan. Ja nyt taitaa käydä niin, että pommi sinne pystytään lyömään kiinni. Bossinsa kanssa tarvii kyllä apuja tohon. Ja apujoukot on saapuneet. Neljä CT:tä, mutta hienosti saa. Aika kallis rundi avaan vessalle, jos Vimplexityllä oli lähtökohtana tekkiä, dessua ja olisiko yksi mäkki ollut, niin ainoastaan soft ice jää henkiin avaan vessan toimesta. Toi on raju toi B-saitti, sinne kun päästään sisään, niin sieltä ei noin vaan kairata Afterplantista puolustavia terroristeja pois. Siinä vielä kaikki avaavessa pelaajat menossa tuosta midin puolelta, yksikään ei tunnelista, niin siinä oli jo 3 pelaajaa jonossa ovelta menossa. Joo, menossa. Tämä näyttää aika vaaralliselta. Meinas mennä ahtaakse ovirööri. Sitten molemmat jengit kunnon ostolla tähän rundiin liikenteeseen avaan vessa. Kuitenkin ton 4-0 jälkeen saan nyt 2 rundia haettua. Osivan saadaan hengiltä ja vahvasti A:n suuntaan. Vimplexity tässä alus näyttää taas hamuava. Sortista päästy jo aika lähelle. Aika kehno savu siihen tulee. Jonkin verran Vimplexit kyllä tykkää tuolla mutkassa seisoskella ja odotella vähän, että mitä tapahtuu. Ei lähde ainakaan hätiköimään noissa tilanteissa. Voi antaa ehkä liikaa karttaa sitten avaavessalle. Joo, hyvin kurialaisesti he on pelannut tuota mutkaa alkurunnista. Nyt lähdetään mutkassa kuitenkin etenee. Iso David on mies paikallaan, poimii kaksi avikalla pois. Ja siihen loppuu menohalut. Tuure kääntää takas midiin ja katsotaan, pääseekö bossia säästää. Yhdellä viitta vastaan se ei helpoin mahdollinen tehtävä ole. Rundia vielä 30 sekuntia jäljellä, niin kyllä tässä aika vaikea paikka on säästää. Sieltä tulee lamppu viivan suoraan silmille ja iso David ottaa sen kolmannenkin. Aika hyviä frageja nappaa nyt tuolla bossilla. Joo, on tehnyt kovasti duunia avaavessa. Se, että avaavessalla on 3 rundia, niin David on kyllä ollut paikallaan. 11 tappoa 8 rundia aikana ottanut itselleen. Nyt lähdetään longilta hakemaan bossilla avausta. Vimplexity ei hirveästi ole longia tykännyt pelata tähän mennessä vielä. Enemmän on nämä rundit rakennettu just tämän midin tai mutkan kautta ja
Ja lähes joka rundissa on ollut joku lurkkailee tuolla B:llä. Ja nyt mennään midistä ja mennään lujaa ja B:llä ollaan. Löydetään vielä Osivan pois tuolta boksin takaa ja niin vaan on 5 Vimplexin pelaajaa hengissä. 4 heistä sisällä B-saitilla, miina maassa ja Tuure hyvässä asemissa ottamaan rotatei pois. Mutta niitä ei ole tulossa, kun avaavessa päätyy longille ja säästöhommille. Joo, sieltä nopeasti tehdään päätös 3-5 vastaan lähteä riiteikkaamaan. Vaikka Vimplexit oli vähän kehnomat kamat siellä on, niin ei ole helppo saitti riiteikata. No, iso Davidista sen verran katteli tuossa, että KD-ratio 1.23 ja jengissä kovin. Ja se nyt alkaa näkyä ja ottanut myös se yhden S:n tällä kaudella. Kantava voima. Kolme säästetyn aseen ympärille, aivan hyvä osto saadaan avaavessan toimesta. Ja edelleen on Davidillä bossi käsissä. Vimplexity ei tähän rundiin itselleen bossia osta, vaan luottaa kivääri-kaliberiin tai tuohon automaattiaseeseen. Ja taas suunnataan sitten mutkaan tällä ostorundilla, mutta siellä on se iso Davidin bossi vastassa ja saadaanko nyt Davidin hengiltä sieltä millään. David tanssahtelee siellä rampilla ja ottaa sieltä niitä fragejä väkisin. Hyviä tukevia valoja tulee sitten avuksi Davidille ja lopulta Jakkes hakee sieltä sen Davidin hengiltä. Ja aika raatoja alkaa ole Vimplexity pelaa, että pommi saadaan kyllä kiinni. Mutta tää on nyt avanvessalla semmonen paikka, että tää riitekki on kyllä hyvät chanssit onnistua siinä. Siellä ei kuitenkaan ihan hirveesti ole. Ja yllättää softaisi ja painelee hirveä spray sinne mutkaan. Lopulta Osivan jää siellä vielä henkiin ja pääsee ottamaan. Aika tiukaksi meni taas, 32 HP:tä Osivanilla ja yksi pelaaja jää vaan henkiin. Joo, tiukkoja rundeja. Nyt otti Vimplexity hyvän tollasen rytminvaihdo. Ovat pelanneet aika rakentelevaa peliä, otettu midistä kontrolliin Xbox-savun kanssa, mutta nyt lyötiin kaasupohjaa heti rundin alusta. Ja David piti mutkaa hyvin, mutta kyllä niitä vaan liikaa tuli niitä terroristeja vastaan sieltä ja niin päästiin saitille sit sisään. Katsotaan, lähdetäänkö nyt nopeeta vai? Tieto. Kerro. Niin, aika hyvä tieto pitäisi olla nyt avaavessalle, että David on tuolla samassa spotissa A-saitilla pelaamassa tuolla bossilla. Ja nyt sieltä saadaan fragi haettua. Se on tällä kertaa kuitenkin softais, joka siinä on. 3-3. Tulee Davidin bossi. Nyt saadaan tiputettu David. Tuure pääsee ampuu selkään ja näin Vimplexity kyllä vie tän rundin. Katsotaan, lähteekö Soft Ice vielä yrittää ihmeitä. Ja siltä näyttää, longilta otetaan tilaa. Toinen vaihtoehto olisi ollut poimia Davidin bossi taskuun ja lähteä säästöhommille, mutta Soft Ice on tullut tänne pelaamaan. Mutta Rick James sanoi, että no, pelataan enemmän tuolla seuraavassa rundissa. 4-6 tilanne ensimmäisessä kartassa ensimmäisessä osiossa Best of 3:sta pelataan ja divisioona kakkosen finaaliottelu on menossa. Ja pelataan siis noususta. Ykkösdivisioona voittaja etenee sinne seuraavalle kaudelle. Kakkonenkaan ei kuitenkaan välttämättä jatkaa kakkosessa. Nousta sinne ykköseen vielä karsintamatsin kautta. Big Moves tulossa sitten ykkösestä tuohon karsintamatsiin vastaan sille, joka tästä hopeeta kuittaa. Avavessa nyt ihan säästörundilla tässä kohtaa ja näyttää siltä, että ei hyvältä näytä Avavessan kannalta. Vimplexity 5-2. Vähän saatu pehmiteltyä paria Vimplexityn pelaajaa, mutta ei ole henki lähtenyt vielä millään. Eikä lähde yhdeltäkään.
Hyvä ajatus oli kuitenkin avaavessan tuossa pidossa. Yksi oli laapimeessä ja tultiinko kolmella vai neljällä pelaajalta mutkasta. Semmoiset positiot, että päästään kaveri tukee molempiin dueleihin, mutta ei ihan riittänyt USPin headshotti sinne alapimeeseen, vaan olisi saanut olla sitten vaikka se P250, niin siitä olisi avaustappo saatu. Sinne lähdetään kolmella oikein vastaan longiin, mutta sieltä ei ole yhtäkään Biblixity-pelaajaa tulossa. Taas mennään siihen mutkaan ja alapimeeseen, jäädään pyörimään tuohon midi-ovien ympärille. Nyt mennään ovista läpi, samalla kun Jakke häiritsee mutkassa. Mutta iso David saa taas kaksi otettua ennen kuin Tuura saa Davidin hengiltä. Ja 4-2 jo avaa vessalle. Simpeliksi lähtee kääntää longille, mutta siellä on normaali mies vastassa. Ja näkee tuolla ostokulmasta varjon. Pystyy pre-fireamaan hyvin ja hyvä pito normaali mieheltä vielä. Kyllä on David tehnyt paljon tässä matsissa. Nois ryysissä se, että saa kaksi pois siitä kärjestä, helpottaa aivan valtavasti ton B-pitoa. Niin kuin on nähty, että jos B-saitille päästään sisälle, niin se retake on aivan hirveän valtava hankala. 3-3 vastaan ei haluta lähteä yrittämään, vaan mieluummin säästetään. Niin se, jos sä saat tuosta midistä otettua kaksi pois ennen kuin terot pääsee saitille, niin se on kultaakin kalliimpaa. Ei kuitenkaan saada bossia Davidille, kun se äskeisessä rundissa tippuu tonne. AK kuitenkin toimii ihan nätisti, siihen tippuu Jakke mutkaan. James läpi jo menee saitille, mutta siellä on Osivan puolustamassa, saa yhden, saa toisenkin hengiltä ennen kuin tulee treidille ja sitten Dog tiputtaa vielä normaalimiehen ikkunaan. Ja Dog kahdestaan ja nyt on kyllä semmoinen paikka, että avaamessa tätä lähtee yrittämään 3-2 vastaan ja siellä on Dog 6 HP:ssä. Kelaiset kamat sinne saadaan heitettyä, siellä yksi naatti, yksi molotovia, kaksi valoa löytyy. Naatti ja molotovi on heitetty ja nyt ollaan valolla tunnelissa. Kerätään molemmat pelaajat, Pure ja Dog ottaa ne fragit ja Lebaster kerkee yhden hoitelemaan, mutta niin vaan Dog, 6 HP:tä riittää. Se oli Dogin rundi. Nyt löytyy Vimplexity kouriin bossi. Katsotaan, heitetäänkö se Tuuren käsi, joka sitä tähän asti on heilutellut, vai nyt on Jakke-vuoro tarjoilla. Avaavessa joutuu... Siitä. Osuu oven läpi, avaavessa on joutunut ekolle. Lebaster pistää Dessusta hammerin laulamaa. Mutkasta painaa Vimplexity sisään saitille. Softais on rampilla, ottaa yhden, mutta sen verran niitä päitä siinä oli, että yhdenotto ei aivan riitä. Meillä olisi Osivan alapimeessä. Se on kuitenkin Jacketsilla pidossa. Kyllä se näyttää, että 9-5 menee tämä tilanne ja vielä avaamessa saa yhden hyvän oston tähän vikaan rundiin. No ei nyt edes niin kauhean hyvä, siellä on iso Davidillä 3700, normaalimiehelle 3300, että kyllä siellä joutuu nyt tinkimään vähän pyssyistä ja utilitista. No vähän joutuu joo. Ollaan nähty iso bossi iso Davidin käsissä. Nyt nähdään iso autojynttää viimeiseen ostoon, joka sekin aivan tehokas. En tiedä, onko se longin kulma välttämättä se paikka, mihin sen autojynttä haluaa laittaa, mutta aina ei ole hirveästi niitä vaihtoehtoja. Ei kysellä, mihin haluaisit mennä, vaan joskus on vaan mentävä. Eikä saa normaali mies Rick Jamesia hengiltä Magillä. Osuu kyllä, mutta... Tai kuka saa... Osivan saa kuitenkin sitten Rick Jamesin pysäytetty ja nyt iso David ottaa sillä autojun tälle yhden. Ja toi naatti on hyvä. VNT pehmiä siinä ihan kaatti. Mutta mikä loikka siihen boksin päälle ja jotenkin sieltä vaan Osivan saadaan hengiltä. Samoin tippuu iso David ja 3-2 Vimplexity pääsee pommin lyömään kiinni. Softaisilla on pieni tieto, missä Dog on ja aika hyväkin tieto näyttää olevan. 2-2. Ja siitä painellaan savun läpi seuraava. Tuure saa
tilanteen 1-1. Missä on viimeinen pelaaja? Sieltä löytyy pää. Aika kivasti siinä haettiin savun läpi pari pelaajaa. Ei näyttänyt, tai oven läpi ja savun läpi. Joo. Ei haitannut puu, eikä haitannut savuheite. Kun on arvaus kohdallaan, niin joskus se kohdalle osuu. Joo, mutta tuuree sitten vähän haittaa siellä ja viimeisenä lukkona. 10-5 Vimplexitiltä. Aika kova teropuoli kuitenkin. Oikein kova teropuoli. Kuitenkin hirveän paljon oli noita rundeja tosi pienestä kiinni. Jäätiin ihan muutaman joko fragiin tai välillä pienillä heloilla, että tulosta on 10-5, mutta voisi olla lähempänäkin tää ensimmäisen osion jälkeen. Käytiin vähän häiritsemässä luonnosta, mutta B-lehän sitä halutaan mennä. Tässä pääsee sinne saitille ja alttarilta saadaan lopulta ja tiputettua, mutta siellä vielä autolla hiippailee Kuura tietenkin. Ja enää softais 1-2 ja kuulat loppuu klokista. Joutuu perääntymään tonne tunneliin. Tilanne Molotovi löytyy vielä ja pystyy sillä vähän häiritsemään tota. Jokin työskentelyä, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Vimplexity vie tämän piislan rundin ja nyt avavessa joutuu kyllä aika ahtaalle. Joo, kyllä tossa haluais nyt jo aseita ostaa tähän rundiin. 11 Vimplexityllä alla. Päädytään ostaa pari dessut. Ja about 2 000 säästöä. Hirveetä täyttä ostoa ei ensi rundiin saada kaikilla kamoilla, mutta kyllä mä ihan hyväksyn ja ymmärrän tän, että nyt halutaan päästä noilla dessuilla vähän yllättää. Jos toisella joukkueella on 11 alla, niin ei niitä siitä niinku karkuun haluaisi ilmaisiksi päästää. Softais ja Lebaster sieltä saatu jo tiputettua. Molemmat dessut vielä hengissä, mutta ei niillä ole saatu mitään sen suurempaa aikaiseksi osi, vaan enää yksin mahdottomat tehtävä edessä. Nyt oli hyvä pito Vimplexityltä. 12-5 ja verkko kiristyy avaavessa ympärillä. Nyt on sitten ratkaisu rundeja. Aika lailla. Ensimmäinen osto avaavessalta tero-osiolle ja nyt pitäisi saada katkaistua tuo Vimplexity. Pankki on aivan tyhjä. Losponukset toki on avaavessalle kertyneet, mutta kun niitä matseja ei losponuksilla voiteta, siihen tarvitaan rundeja. Ja Tuure pääsee yllättämään midistä puskemalla. Ja sinne longiinhan ne loput avaavessa pelaajat on mennyt. Nyt tulee kuitenkin roteittia jo sen verran vastaan. Siellä on 4 pelaajaa jo alla vastassa. Ja avaavessan jengi pysähtyy pitämään noita puskuja. Vimplexity ei kuitenkaan lähde hätiköimään. Eikä lähde kauheasti haastamaankaan, kun siellä vielä MP9 löytyy parilta pelaajalta. Pikkuhiljaa lähtee iso David hiipimään suoraan lähemmäs site ja saa sieltä ensimmäisen. Nätti tiputus. Tää oli kyllä se, mitä nyt avaavet tähän rundiin tarvii. Tilanne edelleen 3-4 avaavessalle ja Tuure tekee sitä hieman hankalampaa. Sieltä tulee kaikki mahdolliset granaatit silmille, mitä vaan kuvitella saattaa, ja näin Vimplexity pysäyttää ton yrityksen kuitenkin tyylikkäästi. Yksi hyvä fragi sieltä löytyy, mutta ei sen enempää. Ei sen enempää, ja nyt on avaavessa jo aika lailla seinää vasten 13 rundia Vimplexityltä alle 3 000 tilillä. Päädytään 2 000 ostolle. Tarjotaan Vimplexitille 14, otetaan vaan dessua ja CZ-taa. Ja säästetään ensi rundin täyteen ostoon. Sieltä käy VNT hakemassa ensimmäisen. Perääntyy saman tien mutkasta tonne Aalle. Pitää savun eteen ja iso David yrittää sieltä dessulla. Kumpikaan ei osu toisensa tossa tilanteessa. Ai. Nadeet lentää suoraan jalkoihin ja David lähtee vaihtopenkille tästä rundista.
5 vastaa 3 Vimplexitille. Ja avaavessa vähän näyttää olevan tässä. Tässä rundissa noilla essuilla ei kyllä saada avattua, kunnes sitten kun pääsee sanomasta, niin normaali mies ottaa sieltä yhden. Kyllä tää on niin hankala tilanne, niin kova ase etu on Vimplexitillä, että... Normaali miehellä 3 helaa jäljellä. Ja ärsyttävää hyvää peliä pelaa Vimplexity. Käy vaan hakee vähän syvemmältä. Sen jälkeen perutellaan takaisin ja avaavessa ei oikein pääse duelaan rehdisti. Vimplexity ottaa piki, peruttelee pois, tulee kohta haastaa uutta. Nyt lähtee avaavessa sitten hakemaan tupla bossilla. Softice ja iso David molemmat ottanut noi bossit. Ja löytyisikö siitä lääke tohon Vimplexityn pitoon? Siitä saa iso David ainakin ensimmäisen. Tuure kuitenkin on puskenut lähelle ja saa normaalimiehet tiputettu, mutta iso David ottaa sen toisenkin fragin. Nyt se on 4-3, avaavessa hyväksi. Ja longilta näyttäisi hyökkäys lähtevä. Rick James pitää AK:lla tuolta Goosista. Joutuu nyt pakittamaan sieltä. Ja avaavessa pääsee pikkuhiljaa lähemmäs. Iso Davidille tulee kuitenkin vähän kiire, kun ampuu ohi. Mutta Levaster saa Rick Jamesin tiputettua. Jakke ja VNT vielä kahdesta. Mutta lähteekö säästämään? No, sinne kävellään vielä softaisi tähtäimeen. Ja nyt se on VNT yksin. 1-3. Rahaa siellä riittää, joten VNT voi tätä kyllä yrittää. Vaikka aika hankalan oloinen tilanne on. Ja sieltä Osivan jostain rakosesta ilmeisesti näkee liikettä ja nasauttaa suoraan päähän. Ja näin sillä kahdella avikalla saadaan toi rundi ainakin avaavessalle haettua. Joo. Vimplexity koitti yllättää varmaan, kun on 14 rundia alla, niin on sellainen olo, ettei tarvi ihan niin pelikirjaa pelata, vaan voidaan kokeilla vähän jekkua ja upsettia. Tällä kertaa se päätyi avaavessan eduksi, kun 2 midistä puskevaa CT:tä saadaan heti rundi alussa pois. Lähtee Rick James sitten mutkasta lähelle ja malttaa olla ampumat tossa, mutta iso David on nopeampi. Rick James hyvällä maltilla siinä kyllä odottaa, että varmasti se pää tulee siihen kohille, mutta ikävästi tuli sieltä iso Davidilta myös luotia sitten. Jakke lähtee puskemaan, no eipä lähdekään puskemaan, vaan loikkii tohon boksin päälle. En tiedä, normaali mies ei tainnut nähdä tota. Oli todella lähellä, että oltaisi nähty kohtaaminen, mutta se vähän pysähtyy taas. Normaali mies koittaa sieltä poltella kulmasta kaveria ulos. Longilta on kuitenkin avaavessa tulossa ja iso David hakee sen entryn. 4-3, aika pehmeitä avaavessa pelaajat on ja siellä saitin päällä on yksi pelaaja, mutta iso David hän tiputtaa VNT:nkin. 3-2, Tuure ja Jakke kuitenkin täydet heltit vielä. Pommi lähtee menemään kiinni ja Tuure voittaa sitä hypystä. Ja noscope osuu ja pysäyttää ton plantin. Entäs nyt sitten? Nyt saadaan sinne boksin taakse plantti lyötyä. Mutta tää ei kyllä ole mikään läpihuuto juttu, kun sieltä tehdään hyvä boosti. Ja iso David on 7 HP:ta ja on tuolla longissa. Plantti on tossa boksin takana. Aivan mahdoton tilanne voittaa tota rundia enää. Ja Vimplexity 15-6. Aika raju Tuurelta toi tota... Fragi tohon plantti jää. Tommonen, voin kertoa, että jos on tuolla servulla ja itse ottavana osapuolena, niin tommonen harmittaa. Tulee hetkeksi sellainen olo, että mitä jos vaan laittaisi näytön kiinni ja menisi talviunille ja pelataan Minecraftia tai jotain, mutta ei enää ikinä tätä. Joo, kuulosti, että sinne chattiin tuli joku viesti toi jälkeen, että voi olla siinä flättää ja laittaa, että olipa harmi tai jotain vastaavaa. Nyt on avaavessa aivan seinään vasten selkä. 4-4 vastaan pelataan tässä kohtaa. Nyt pitäisi voittaa. Ja pitäisi voittaa 9 rundia putkeet, päästä jatkoajalle Dustissa. 16-7 lukemin meni Vimplexitille tämä siis runkosarjassa, kun joukkueet kohtas aikaisemmin. Ja aika samantyyppinen esitys
nähty nyt. Mutta vielähän tää ei oo ohi. Ei lainkaan. Voi vielä tästä keksiä vaikka mitä. Se on hyvä kuitenkin muistaa täällä pappaliigassa, kun pelataan. Ja kyllä, sitä sattuu tuolla isoilla pojilla isossa maailmassakin, että pelit ei ole ohi ennen kuin 16 on taulussa. On niitä matseja tämmöistäkin tilanteesta hävitty, mutta Ventti sanoo, että mitä jos ei hävitä tätä, vaan painelee savuun yhden nippuun. Se on väkevä pito kahdella aan päällä. Ja saadaan softistakin saadaan pehmitetty siinä aika kivasti. 4-2 jo Vimpleksitille. Nyt alkaa mennä jo vaikeeksi. Ensimmäinen kartta Best of 3:sta kun pelataan, niin se ei kuitenkaan ole vielä mikään loppu. Jakkella on paikka lopettaa tämä mappi, ja senhän tekee. 16-6 päätyy finaaliottelussa. Niin kuin sanoit, niin runkosarjassa mentiin aika lailla samoilla lukemilla dusti. Laatikoita saadaan palkaksi myös. Seuraavaksi hypätään sitten tuonne maailmaan. Se on avainvessan pikki ja katsotaan, lähteekö paremmin peli rullaamaan siellä. Iso David kyllä aika hirmu vedossa, 24 fragia, vaikka oma jengi voittaa vaan 6 rundia. Se on paljon se. Pistetään jotain musiikkia ja Pew Pew-videoita hetkeksi tauluun ja palataan kohta nukemaan puolelle. Sen kosketuksen voimasta. Kersti! Se on menoa nyt! Oi Markku, mitä teet minulle? Raimo. Kari tässä moo. Mitäs viherpiiper? No niin, oliko sulla niitä taimia vielä siellä? Nyt laitis piihti putaa Audio Akateemikolle 40-luvuria kuule. Puuta kansalle! Let's make this country green again! No niin, tap tap. Nothing beats a good book. Hei, eikö se nyt valkot? Joo. Ah, paljon maksaa? 150. 105. Hä? Ah. Ei se lähti.
BookBeat. Nothing beats a good book. BookBeat. Nothing beats a good book. Jotenkin korvien kautta tuntuu semmoista imua, että mä mietin, että onko se se vastamelu vai mikä se on siinä sitten, mutta ja niin kuin ajatukset tyhjenee päästä ja tuntuu hiukan jopa semmoista niin kuin paineen tunnetta ja ehkä korvasta kuuluu semmoista piinä ääntä, niin mä vaan mietin, kun ei tuossa teidän ohjeissa ainakaan lukenut mitään tämmöisiä haittavaikutuksia. Valko.fi. Oikein hyvää jatkuvaa CS-ottelua. Nyt nimittäin jatkuu.
Pimplexity päätyi tuonne CT-puolelle. Se on oikein hyvin päädytty. On meinaan nimittäin... Niin. No niin, tervetuloa. Vielä mutella, mutta ehkä minun ääneni kuuluu. No nyt kuuluu. Heipä hei vain. Täällä on kuule pisla, niin. Joka siis avaa vessa tuolla Teron puolella. Ja hellistä tullaan vauhdilla heveniin ja sieltä saadaan ventti haettu. Ja nyt on hyvä chanssi päästä plänttiä iskemään kiinni. Näinhän siinä käykin. 4-3 avaa vessalla ja ventti joutuu lähteä retakea hakemaan. Sieltä löytyy Orrelta ensimmäisenä normaali mies. Robert. Tuuren siihen mainia tiputtaa myös dogin. Ja enää jatke jää yksin siihen ja nyt nätti klikki softaisilta vielä. Ja kuten huomasitte varmaan, niin Robert 187 tullut Lebasterin tilalle tonne avaa vessan riveihin. Tähän matsiin ja karttojen välissä pelaajia saa toki vaihtaa. Laitetaanpa kartta myös meille päälle tonne, kun se jostain syystä hävisi. Sieltä rampilta normaali mies saadaan hengiltä, mutta ei ennen kuin normaali mies kerkee kaksi pelaajaa tiputtaa. Ja iso David farmaa lisää rahaa tuolla omalla mäkkympillä. Tuure ja Jakke kahtaa 4-4 sieltä. Iso David hakee seuraavan Tuuren ja Jakke enää yksin. Saa sieltä noukittua kuitenkin mäkkympin. Ja ehkäpä sillä vähän rahaa saa vielä haettua. 4 pelaajaa kuitenkin siellä. Vastassa on Jakke tulossa rampilta. Avavessa pelaajat ei kuitenkaan lähde sinne rynnimään. Eikä Jakelle ole ilmaisia tarjolla. Robert käy viimeistelemässä ton rundin ja avavessa 2-0. Ei saanut hyvän alun tähän omaan karttapikkiinsä, kun Teron puolella 2 rundia jo taulussa. Aggressiivinen aloitus. Lähtee avavessa sitten pihan suunta useammalla pelaajalla. Meidän kameramies siellä vähän korjailee vielä tuota radaria, joka ei nyt oikein putaa. Mutta meidän suuntaan Secretistä mennään. Sinne tiputtaa kuitenkin Jakke ventistä, mutta Osivan tietää sen. Ja normaali mies pääsee yllättämään Vinkuovelta Rick Jamesin, mutta näyttää sitten selkänsä BNT:lle. Ja näin tilanne 4-3, läntti saadaan lyötyä B:lle. Tuure saa yhden, mutta iso David tulee tiputtamaan VNT ja Tuure hakee vielä toisen ja Dog tiputtaa vielä Robertinkin ja nyt siellä on iso David enää yksin ja tulee ovesta esille. Tuure on valmiina ja pääsee purkaa pommiin ja Tuure ja Dog siinä jää henkiin. Ja Vimplexity vie nyt ekan ostorundin. Raju rundin Tuurelta, 3. Se melkeinpä saa tähän kyllä oston viritettyä, nimittäin siellä on iso Davidillä melkein 8 000, Robertillakin yli 6 000. Kyllä sen saadaan ihan täydet AK:ta napattua. Sen verran kivasti saatiin rahaa tuossa farmattua noilla mäkkäreillä. Mäkki on paikallaan. Tässä se nähdään, miten vahvasti se on ekonomia peliä myös tää Counter-Strike, tää ei pelkkää ampumista. Vaikka kyllä sun pitää ne... Työstää pihalta. Normaali mies kattelee hutin suuntaan, mutta sinne tulee savu eteen. Tuure pääsee yllättämään Davidin, joka loikkii siellä boksien päälle. Maini laitetaan savuihin. Siellä pari pelaajaa kuitenkin vastassa vielä aalla, mutta sinne näyttäisi nyt avaavessa hyökkäys lähtevän. Aas pitkään sisältä. Rick James saa tiputettua ensimmäisen. BNT pelaa tuosta Orrelta. Kyllä puolelta ja suoraan normaali miestä pääsee ampuun selkään. Ja nyt siihen tulee hyvä poltto vielä eteen, mikä pakottaa avaavessa pois tuosta hutista. Osivan ja Robert 187 nyt miettimässä, miten tätä rundia lähtee eteenpäin viemään. 45 sekuntia vielä aikaa.
kaikki Vimplexity-pelaajat hengissä ja siihen dogin tähtäimeenkö mennään? Kyllä, ja Robert ampuu ohi. Siitä käy Osivan nappaamassa avikan talteen, lähtee sitä säästelemään. Vielä kuitenkin rundiakin, jos 25 sekuntia jäljellä. Menee tonne Teros Pavnin suuntaan katolle. Mutta Jakke kuulee noi askeleet ja saako siitä vielä noukittua ton bossinkin talteen. 2-2 Vimplexity, mutta kyllä oli tärkeetä avaa vessalle noi pari ensimmäistä rundia Vislan turvin viedä. Ja suolaa nyt sinne pari pelaajaa ja nyt on puhdas Mika Vimplexityltä. Täysin säästävät pelaajat siellä. Ei ole helpoin mahdollinen paikka pistää tota klokeilla hallinlattialle, kun Orrella on vastaanottokomitea paikalla. Joo, ei. Vimplexity nyt johto on tässä mapissa. Avavessa pääsee ostolle taas. No vielä muutama rundi avavessan suuntaan, niin CT:llä kyllä noita rundeja saa vietyä sitten helpommin. Siitä löytyy punaiselta tuure. VNT sieltä jostain tavulla hakee Osivan ja päähäneen, mutta nyt päästään Jakke yllättämään hyvin. Jakke kerkee siitä kuitenkin yhden ottamaan, mutta nyt se on 3-3. Minne lähdetään pommi iskemään, kyllä sitten pelaaja tulossa kuitenkin rampilta jo nyt, ja siihen pitäisi saada savuta jotain eteen, että mennään, mutta sinne mennään ihan kylmiltään. Ja siinä kuolee, mutta sitten päästään Rick James hakemaan myös. Dog enää yksin, mutta on just siinä yläpuolella, ja voi voi soft ice, kun et voi joka kulmaan katsoa. Normaali mies viimeisenä. Pitäisi suunnilleen kyllä olla tieto, missä Dog on. Ja pääsee yllättämään pääsee, mutta ei tarra toi spray. Ja kuulatkin meinaa loppua, mutta kyllä se sieltä lopulta avaavessa suuntaan menee 3-3. 3-3 on avaavessa nukeensa selkeästi pelannut. Sen äsken porailtiin tuolta sinkkuoven takaa siihen catwalkille ylös. Ei tällä kertaa löytänyt kohdetta, mutta on avaavessa nukeensa aikaisemmin pelannut, kun on jekut ja kikat tiedossa. Ja aika CT-painottainen mappihan tää on, toi halli on niin helppo lukottaa ja pitää, että hyvä tilanne mun mielestä Vimplexityllä tähän osio alkuun 3-3 tilanteessa. Nyt on hyvä osto avaavessalla. Robert on mäkillä, mutta muuten on vähän isompaa kaliberia kourassa ja rakennellaan maini eteen tilannetta pihalta. Tuore näkee tuosta kulmasta. Varjo kyllä ensin, mutta normaali mies onnistuu silti tuon duelin voittamaan. Joo, samaan aikaan tiputtaa Davidin ja tilanne 4-4. Normaali mies aika pehmeä, 16 HP:tä enää ja sieltä hakee Dog seuraavan. Robert saa itselleen siitä AK on nostettua. Ja vielä kerää granaatit talteen. Kutin päältä Rick Jamesia ei saada millään hengiltä. Tiedetään missä Rick James on, mutta se ei haittaa. Sieltä nätisti viimeiset 3 pelaajaa kaikki Rick Jamesin luoteihin heittää henkensä. Se oli vähän semmoinen yksi kerrallaan hakemisen fiilis. Ei päästy yhdessä poimii Hutin katolta Rick Jamesia pois. Nyt on avaamassa. Kyllä. En tiedä, oliko tekninen tossa äsken näytti vähän siltä, että servu sieltä olisi... ainakin yksi pelaaja disconnectas nyt, että jotain joo. Oli. Toivottavasti ei servussa ole sen kummemmin ongelmia. Saadaanko me radaria näkyviin? Kuule. Meillä on radari tuolla liveessä näkyvissä. No niin. No se ei. Sitten vaan minulle näy tällä kertaa. Kuten ei. Kyllä.
Joo, ihan... katsojille pitäisi kyllä kartan näkyä aivan hyvin ja kunnollisesti, että joo, että nyt en osaa muuta sanoa kuin me katsoa striimiä. Täältä tää tietotekniikkaa. Välillä on aina sellainen olo, että kun minulle on kovasti väitetty, että tietotekniikka on luotu helpottamaan ihmisen arkea ja elämää, niin on välillä sellaisia päiviä sekä töissä että vapaa-ajalla, että on hiukan hankalaa uskoa tätä tämmöistä väittämää. Joo, no se kuuluu tähän pappaliigaan varmaan. Että. Niin, jos olisi Commodore tässä edessä tai tuota, pappatunturi, jonka itse on omiin pikkukätsöisin purkanut ja huoltanut ja kasannut, niin kyllä toimisi. Kyllä toimisi. Mm. Mutta ei, kun on Ryseniä ja on GeForcea, niin menepä tuolle sitten Kolvin kanssa kolvailee hyppylankaa sillä, että saat radarin myös GoCasteri kouriin. Mutta nyt me on ainakin normaalimies saatu servulle kasin. Se on jo paljon. Toivotaan, että alkaa sitten timeoutti kohta riittämään. Säästöllehän tuossa avaavessa joutuu. Parin tonnin verran rahaa kaikilla, paitsi iso Davidillä vähän enemmän, ja sinne saa savuin ja granaatin otettua. Niillä ei vielä kuuhun mennä. Niillä mentistä alas sitten, kyllä mennään, ja pääsisikö tästä pommin lyömään kiinni, se olisi jo tähän rundiin hyvin tehty, ja kyllähän se näyttää onnistuvan. Siinä oli aivan pehmeänä jo dog, mutta ei saa osumaan yhtään ainutta luotia tuossa tilanteessa. Pommi sinne saadaan kuitenkin kiinni ja vähän ekstra kyhnyä sitten seuraavaan rundiin. Ja nyt saadaan iso Davidin näppeihin avikka otettua taas ja se teki ainakin tuossa dustissa kyllä tuhojaan. Justissa puolustuspuolella teki tuhojaan. Katsotaan millaisella ajatuksella David lähtee kikkailemaan nyt sitten hyökkäyspuolen tappoja. Mainistahan sitä olisi tarjolla. Tuure ottaa 50 lämää, kun kolahtaa kulman läpi. Tuo avikan kuti haalareihin. Hyvä ajatus siinä kyllä hakee nopeasti ensimmäistä fragia. Nyt sitten vähän spämmäillään rampin suuntaan. Sieltä oli iso David oli tulossa jo, mutta toi poltto pysäyttää etenemisen ja joutuu vähän loikkimaan takaisin päin. Ja nyt joutuu tiputtautumaan alas. Ja tukea ei oo siinä hellissä vielä. Mutta minne päin avaavessa tässä nyt haluaa mennä. Nyt on joko helli tai sitten toi ramppi vaihtoehtoina. Aalle heitellään vielä vähän kamaa. Kaikki pelaajat pääsee tuonne ramppihuoneeseen. Huomiona tähän kohtaan, että normaali mies on siitä sillä tavalla erikoismies, että äskeetä näkyy hänen kourassaan. Vaikka monet ovat tällä hetkellä äskestä luopuneet, niin normaali mies on erikoismies. Ja sieltä iso David ottaa nyt bossilla yhden osivan, lähtee rohkeasti plänttäämään sinne savuun ja saadaan pläntti kiinni. 3-4 vastaan lähtee retake ja siitä se alkaa hyvin, kun sieltä saadaan kaksi pelaajaa hengiltä ja Tuuri ottaa vielä Robertinkin. Ja nyt siellä on enää iso David yksin, eikä tossa tilanteessa ole paljon tehtävissä. 3 Implexity pelaajaa selviää tosta rundista ja tilanne 6-3. Avikkaa sieltä ei kuitenkaan Vimplexity löydä tai halua. Näytti, että ainakin tuossa Dustin puolella Vimplexity vähemmän nimenomaan halusi tota bossia pelata puoli ja toisi. Avaamessa taas tuntui sitä Davidin kouraa ostava hyvinkin helpolla.
Kuure vaihtaa ensimmäiset luodit tähän rundiin pihalla. Tekemättä kuitenkaan suurimpia tuhoja. Normaalimiehellä 9 helaa, Tuurella ei enää yhtään helaa. Mainin päältä David pääsee David vähän pistää. Yllättämään siinä. Nyt Ventti puolestaan yllättelee tonne helliin puskevaa pelaajaa ja Roberto valmiina Jakkeen vastaan, mutta Jakke oman duellinsa voittaa tuolta Secretin portailta. Siinä käy Galilit Robertille, joutuu Galililla M4 vastaan tuohon pitkään taisteluun, niin siinä käy Kalpaten, eli vastaan nelonen ja Ventillä 8 HP:tä. Normaali mieskin ottanut vähän osumaa. Ja normaali mies pääsee yllättämään Ventin sinne Heaveniin ja yllättää myös Rick Jamesin. Nyt Rick James jotenkin ei yhtään ymmärtänyt, että sieltä oma kaveri selästä justiin tippu. Ja näin sinne jää Jakke yksin 4 vastaan. Jakke on salaisuuksien tutkija Secretistä. Hakee kuitenkin kulmaa, lähtee putsailemaan pihaa. Lähteekö rakentaa jotain Big Hero Placea vai mikä homma? Siltä näyttää, että halut olisi ollut mainiin mennä, mutta kun iso David antaa ruiskua tuolta CT-respa edestä, niin Jakke päättää, että no otanpa mieluummin silentsion pois ja käyn tähän pötkölleen. Nyt sinne Tuurelle sitten se bossi ostetaan. Avavessa saanut jo 4 rundia Tero puolella. Näyttää ihan hyvältä toi tekeminen tässä nukessa ja helppo nähdä, miksi pikkasivat tän. David lähtee pelittelemään tuonne siilon päälle. Jakke hiippailee pihalta samalla vastaan. Nyt Rick James haetaan hienosti siitä hutin päältä. Samaan aikaan tippuu Jakke. Ventti sitten Orrelta saa normaalimiehen tiputettua. 4 vastaan 3 kuitenkin avaa vessalle. Ja se on nyt iso etu jo tähän rundiin ja Aalek ilmeisesti halutaan tulla ja nyt tulee hikiset paikat Ventille. Kerkee yhden ottamaan ennen kuin oma henki lähtee. Tuure koittaa siitä savusta ja lähellä on. Ja saman tien naatin perään, mutta se kertaa väistää jo aika hyvin. 2-3 riiteikki. Sitä lähdetään auttamaan, mutta kulmia on turha paljon katsottavaksi. Ja Soft Ice hoitaa homman ja niin hoitaa myös Robert. Bossi jää kuitenkin nyt noukkimatta sitten puolestaan avaavessalta. Avaavessa kaventaa kuitenkin 5-6 ja tiukkaa on vääntö. Eikä pääse Vimplexitiin nyt CT-puolella kyllä yhtään helpolla tässä nukessa. Nyt ottaa Vimplexity aggressiivisen pusku, Jakke ja Doki on tullut rampilta hyvin pitkälle jo loppu eteen. Ja avaavessalla oli positiot syvällä tuolla, laitettiin savuja pihoille, niin tämä peli tällä kertaa oli aika helppo, mutta nyt tää oli sit go-merkki avaavessalle täyskääntö pihalle. Silloin Tuure kuitenkin vastassa ottaa 3 isoa tuolta Secretin portailta ja niin jää enää normaali mies punaiselle jäljelle ja senkin käy Tuure sit viimeistelemässä. 4 tappoa Secretista. Nyt jäi pahasti kattomatta ne portaat, kun savu tuli jo kerennyt hälvetä. Piti katsoa sitä pihaa, piti katsoa Helli, Heveni, Maini. Kaikki oli katsottava. Niin sitten ei enää silmäpareja riittänyt tonne Secretin tarkistukseen. Kyllä toi Tuurekin aika kovaa duunia on tehnyt. Playoffien KD-ratiota kun katsoo, niin 1,56. Ja sarjassa 1,88. Jääkö kovin lukemia kyllä kaveri vääntää? Siinä on ammuskeltu ihan jo kiitettävään tahtiin. Iso David pistää normaalimiehelle vähän tuollaista rentouttavaa tähän lauantai-iltapäivään. Sanotaan Tuuresta vielä, että peräti 2 S:ää tuossa kauden aikana tullut napattua. Tekijä miehiä.
nyt availlaan sitten ramppia sieltä. Robert hakee dogin ja dog kerkee kuitenkin yhden frakin siinä ottamaan 4-4 ja rampilta lähdetään kohti B-saittia menemään. Savu sinne jo heitetään ja sinne päästään varmaan plänttiä lyömään, koska siellä ei CT-pelaajia nyt ihan lähellä ole. Jakke on tulossa takao huoneeseen ja Rick James pääsee sitten Robertia selkään. Normaali mies ja lopulta toi spray nappaa päähän. 2-2, se kääntyy ja nyt menee aivan raadoksi normaali mies. 16 HP:tä jää jäljelle. Tuure. Kaksi pehmeitä pelaajaa vastassa, siitä löytyy ensimmäinen. Normaali mies vastaa Tuure. Ja miten käy, senaatti ei löydä osoitetta. Ja kohta pitää mennä täppäämään pommia. Normaali mies pääsee ampumaan kylkeä ja hoitaa ton rundin avaan vessalle. 6-7 kyllä todella tiukkaa vääntöä Nukessa. On. Nuke ollaan tultu pelaamaan kyllä avaavessan toimesta. Jos nyt Dustissa jäi hiukan laihaksi tuo rundisaldo. Nyt on jo 6 rundia taulussa. Kun pelataan 14 erää. Tosta alkaa olla jo aika mukava mennä sille omalle CT-puolelle Nukeen. Joo. Normaali mies lähtee rundia avaamaan, ottaa yhden fragin, mutta hänet saadaan siitä treidattua, mutta samaan aikaan Robert lyö yhden nippuun pihalla ja kaverit painaa savujen kanssa lisää tilaa punaiselle. Dogi jää radioon, kun Soft Icella on tähtää aivan kohdallaan ja pommi otetaan mukaan. Nyt lähdetään miettimään, että minne mennään, kun on 4-2 vastaan tilanne avaan vessalle. Pistetään Nadea sinne Secretin portaille, josta on pahuuksia tähän asti tehty. Ramppihan se on meno, ja Putin katolta löytyy ensimmäinen. Enää Jakke jäljellä, 1-3 vastaa. Taas Jakke yksin, mutta siitä lähtee ensimmäinen. Siellä on toinen pelaaja kuitenkin saitilla, eikä Jakke onnistu Osivaniakaan siitä tiputtamaan, vaan 1 HP jää jäljelle. Tilanne tasa 7-7. Ja nyt on Vimplexity puolestaan aika heikoilla ostoilla. Kahdella pelaajalla MP9, yhdellä MP5. 5-7 löytyy yhdeltä ja Ventti ainoana Coltin kanssa tähän rundiin. Siitä lähdetään puskemaan kuitenkin tonne lobbyyn. Iso David sieltä saa yhden, mutta Osivan päästään yllättämään. Ja sieltä saadaan myös soppais haettu 3-3 ja Robert on siellä jo aivan pehmeänä. Ei siinä avaavessa ollut ehkä nyt ihan täysin hereillä tuohon puskuun. Toi on raju pusku. Itse tykkään kans tosta CT:nä huonoilla ostoilla, että otetaan Agre Hutista, otetaan Agre Rampilta. Ja se on yllättävän tehokas, toimiva ihan pistoolienkin kanssa. Nyt kuitenkin normaalimies poistaa rampilta yhden pullonkaulan ja kartta aukee. Tuuri lähtee selkään hipsimään radioon. Kattoo löytyisikö matkalta vähän parempaa asetta MP9 tilalle, mutta sitä ei tällä kertaa tarjolla. Pommi menee maahan iso Davidin toimesta. Tuure tuolla MP9 tulossa rampilta, mutta joutuu niin kaukaa haastamaan, että ei ole kyllä helppo tehtävä. Normaali mies siellä siilon takana pystyy olemaan nyt kiilossa. Lopulta VNT saa haettua, mutta näin Robert ja iso David. Ja 8-7 puoliskon voittaa avaa vessa. Erittäin kova teropuoli kyllä. Erittäin kova teropuoli. Tuure nakuutti 20 fragia tuohon ensimmäiseen osioon. Tuolla Vimplexityn toimesta ja se ja on... Avavessan puolella tasaisempaa siellä kahdella pelaajalla 10 fragiin, normaalimies fragikunkkuna 11 fragiin. Ihan hyvä, kaikki on tullut nyt servulle tähän mappiin. On. Avavessa ottaa jälleen timeoutin. Tällä kertaa ei servulta kukaan ole ainakaan tippunut. En tiedä, onko jotain teknistä ongelmaa sitten vai muistellaanko, että
mites me ollaan tätä yleensä pelattu, tätä Tero-osuutta, anteeksi, CT-osuutta. Oli kummi oli, niin nyt tässä sitten hetki venaillaan normaalimiehellä ja Robertilla on vielä rahat käyttämätön. Nyt Robert päättää itselleen kevlarit lunastaa. Katsotaan, millaiselle ostolle normaalimies lähtee. Kevlarit löytyy sinnekin päälle. Onhan se kiva noita klokkeja vastaan, että on jotain parempaa seppälää päälle. Ja Aata, kohtiko sinne lähdetään vai mennäänkö rampille sitten? Otetaan toi aula vaan holdiin vähäksi aikaa. Eikä lähdetä ryhmimään. Nyt sitten pienellä viiveellä sinne ramppihuoneeseen. Iso David ottaa ilmasta siitä yhden hedyn. Loput pääsee kuitenkin B:lle luikahtamaan. Ja siihen savuun päästään pommi iskemään kiinni. Ja Ture ja Jakke fragit miehen ja kolme vastaa kakkoseen Jakella. Taas yksi HP jäljellä. Sitä ei tarvii kuin hipaasta, voi vaikka diikoilla heittää, mutta niitä ei ole nyt taskussa. Iso David on kuitenkin tulossa pikkuovelta. Tuure löytää kontrollista yhden ja niin on yksi vastaan kolme tilanteessa. Iso David ja Doki on tällä kertaa suurempi koira ja poistaa Iso Davidin tosta rundista. 8-8 ja avaa, Vimplexity päätyy ostamaan kolme kappaletta AK:ta ja yhden Galilin tähän anti-ekolle. Avavessa forsettaa taas puolestaan. Siellä on MP9, Swaggy ja yksi Dessu. Nyt lähtee Iso David Swaggillä heti hakemaan ja menee tuonne katolle, mutta sen kuulee. Nyt siinä vieressä oli Avavessa pelaaja ja tulee hakemaan selkää. Osivan kerkee sieltä kuitenkin kaksi ottamaan. Ja neljä vastaa kolmonen nyt avaa vessalle. Ja Robert yllättää Jaken, joka kuitenkin kerkee Osivani hoitaa. Tuure. Niputtaa Robertin sinne venti viereen ja kaksi vastaa kakkosessa. Pommi menee kiinni. Ja normaalimiehellä Dessu softaisilla MP9 kannossa. Kitit sieltä löytyy, joten ihan hullu kiire tässä ei ole. Ja nätti Dessu, normaali miehetä. Löytyykö sieltä toinen Heavenistä? Ei ainakaan vielä. Nyt on pakko käydä täppäämässä pommia. PNT nyt kohta kiire, mutta huonolla ajoituksella softais käy uudestaan napauttamassa pommia. Hyvin pelattu Ventiltä toi tilanne. Valtto odottaa just tarpeeksi. Softaisilla alkoi kämmenet sen verran hikoo. Ehkä olisi ollut aikaa vielä se sekunti tossa venailla, mutta no, se on aina jossittelu. Tosi hyvä. Aika pitkää maltto venata, että olisiko, jos olisi stikannut jopa kiteillä, niin olisiko se ehtinyt purkamaan. Ja no niinpä. Se on valtava, sitä jossittelua. Se on sitä jossittelua ja valtava hyvä force kuitenkin tuli kalliiksi noilla Vimplexitille, joka oli ostanut useimmat AK:t tohon, niin nyt on Vimplexitillä takki aika tyhjänä tähän rundiin. Avavesi joutuu kuitenkin 2 000 säästölle. Sillä on saatu vain muutama dessu ja yksi etsätä tonne pitoon. Ja ensimmäinen normaali mies tippuu tästä pois. Secretistä löydetään lisää frageja. Nyt on puskettu lobbyyn sit Avavessan toimesta. Siellä on kuitenkin Doki vastassa ja pistää kaksi päätä samaan aikaan. Tuure löytää pihalta viimeisen Avavessan pelaajan ja vähin ne käy. Sitten lähtee Avavessa taas ihan normaalille ostolle ja nyt sinne saadaan kunnon granaatit vielä kaveriksi. Softice tällä kertaa nappaa bossin itselleen. Ja ottaa sieltä heti garagesta kerkeen ennen kuin toi savu poppaa, niin näkemään Rick Jamesin liehulletin siinä. Nyt tulee sitten kiire karkuun. Tuure heittää vielä hyvän naatin perään, todella hyvä ajatus tietää minne. Softice sieltä on varmaan perääntynyt, mutta Softice ei tarvii nähdä mitään, tietää minne ampua. Ja 5 vastaa 3 avovessalle.
Robert vähän kutittelee tuureen tonne punaisen päälle. Ei siitä kuitenkaan itselleen vielä tappoa saa. Ramppikin on pidossa. Siellä ei mitään actionia oo, sillä pihalla on nämä Vimplexin pelaajat. Tuure on kyllä iskussa. Ottaa vielä toisen heveniä ilman, että tuntuu missään. On vaarallinen mies. Vaarallinen mies servulle ja niin vaan menee heti jo aika paljon hankalammaksi tää loppu. Tai A-saitin pito. Siellä on ainoastaan yksi CT-pelaaja tossa hutin katolla. Ja nyt alkaa sit pelaajat aktivoituu ja loppusta otetaan tilaa kohti A-saittia. Ja sieltä se A-saitti avataan, kun Osivan saadaan haettu. Normaali mies on kuitenkin tulossa nopeasti selkää tosta hutista ja voi olla, että tätä ei katota, kun sieltä just tultiin ja sinne mennään nyt naatti kädessä. Iso David saa sieltä yhden, saa toisenkin ja yksi vastaa ykkönen, Tuure vastaa iso David. Ehkä ne kaikkein tärkeimmät pelaajat jengeille on ollut tässä ja Tuurehan ton vie, vaikka naatti vielä pehmittää. Pienestikin hyvä nade oli Davidiltä. Ja melkein onnistuu sit viemään, mut Tuure on kovassa iskussa. Ottiko kolme fragia tohon rundiin? Soft Ice teki alkurundista paljon duunia. Karakest 2 tappoa bossilla, mutta niin vaan jäi Tuuren AK:lle sit lopulta. Mutta Tuure sai sitten Soft Ice ensin ja sitten otti Heavenistä vielä toisen siihen samaa syssyyn. Sillä toi rundi aukes. Näin joutuu avaamessa säästölle. Siitä taas tulla vähän Tuurelta niskaan kaveria. Nyt kuitenkin jää kaksi swaggy-pelaajaa tonne Secrettiin jalkoihin. Kun Vimplexity pistää pipinää tötteröä. Normaali mies saa ihan kivasti Dessulla osumaan, mutta ei osu päähän. Joten Tuura vielä selviää hengissä tosta. Kohta sitä pommia päästään virittelemään sinne B-saitille. Normaali mies on kuitenkin jälleen samassa paikassa Dessu kanssa mitä aikaisemmin. Estää ton plantin. Pääsee hetkeksi vielä pakoon. Ui. Ja sieltä tippuu seuraava osuu vähän netisti. Ja saa vielä. Oi nyt Tuure. Ja Jakke vielä 2-2, mutta tää alkaa jo menemään sitten avaavessa suuntaan aika lailla. Yksi vastaa ykkönen softaisilla kuitenkin pelkkä CZ. Nyt jos lähtee pommia lyömään kiinni, niin voi olla, että siinä huonosti käy. Ai. Taas sieltä noukittuu AK:n ja nyt tulee kilpajuoksu sitten kohti A-saittia. 10 sekuntia siinä vielä oli aikaa. Nyt lyödään pommi kiinni ja nyt on softaisilla kyllä hankala paikka tosta mennä ylös. Jakke pystyy hyvän aikaa tätä nyt pitämään. Leikki ja siinä mentiin ympärillään mitään. Ei siitä tikkaista, ei vaan pysty ampumaan tarkasti ja Jakkehan toi hoitaa. Hyvin pelattu Jakkelta toi tilanne. Luotti siihen, että kaveri tulee sieltä ventistä ja sitten kun ekan kerran oli nähnyt, niin... Joo. Luotti siihen, laittoi hyvät kamat, poltto hidasti kontrolliovia just sen verran ja savu oli siellä töötin pohjalla, niin ei uskaltanut vaan painaa Soft Ice läpi noista kamoista. Ja Jakke sai tarpeeksi aikaa, pääsi hyville paikoille. Tomali mies otti kyllä tosi isoja frageja siinä Dessulla. Otti, tosi nätit. Mutta on se, jos 3 pistettä nippuun Dessulla, niin kyllä siinä vaiheessa mun mielestä saa jo nostaa kädet pois näppikseltä ja sanoa, että ottakaa sitä jätkät muut, että mä oon nyt tähän rundiin työni tehnyt. Kyllä. Nyt on Tuure mainissa ja löytää hutin katolta yhden. Taitaa olla Tuurella jo vähintään 31 fragia on nyt kasassa. 31 tappoa, KD kutittelee 3 tähän nukekarttaa. On kovat tehot. 3-3 vastaan Vimplexity saa miinan maahan. Mainista olisi 2 pelaajaa tulossa, Robertti piikkaa. Tuure on valmiina, mutta David tulee korjaa tilanteen. Soft Ice. Jakke on siellä kulmassa ja on niin pehmeä, Soft Ice näkee. Nyt
Sitä on kyllä haettavissa, mutta ei sieltä saada dogia hengiltä. Eikä saa edes osumaan ollenkaan. Kuitenkin toi bossi yksi laukaus riittää, mutta ei osu. Dog hoitaa homman, mutta taas sinne jää yksi pelaaja jäljelle. Aika monta rundia tässä matsissa mennyt ylipäätään tolleen, että yksi pelaaja selviää. On, on. Tosi tiukkoja rundeja. Mutta Vimplexit on saanut vähän revittyä kaulaa tähän tilanteeseen. 13.8 on taulussa. Ja nyt joutuu avaavessa vähän tommoselle röpisevälle ostolle. On famasi, on umppi, mutta taistelutahto on lujaa. Nuke halutaan viedä ja Nuke pitää viedä, että päästää kolmanteen karttaan. Rick James kuitenkin ottaa ensimmäisen tapon tähän rundiin. Osivan on valmiina kuitenkin tasoittaa tilanteen 4-4 ja pitää avaavessan mukana. Samaan aikaan David käy poimii Secretin ovelta yhden, kun pihalta ollaan painettu enemmän tuonne mainin kulmalle ja heveni alle. Ja nyt pääsee kyllä avaavessa tässä rundissa selkään jatkuvasti. Hyvä trade. Tällä tulee dog, mutta jää nyt 1-3 vastaan. Robert miettii, että olisiko jäänyt tuohon kulmaan kyttäämään, heittää polton. Ja Dog joutuu vähän tuonne pysähtymään ramppihuoneelle ja nyt siellä nähdään, että missä se kaveri on. Ja saadaan vielä hengiltä sinne, mutta kerkeekö noukkimaan tuon Famasitilalle uutta asetta, ei taida keretä. Ei taida keretä, mutta varmasti oikein mielellään ottaa rundin ihan Famasilla seuraavaa erää. Tärkeintä on, että rundi on voitettu ja pakotetaan samalla Vimplexity myös säästön puolelle. 2 000 säästöllä saadaan ainoastaan pistoleita upattua, kevlareita ei löydy keltään ja putkesta haluttais painaa alas, mut aika hyvä pito Davidiltä Soft Iceilta. Siinä oli niin sanottu lihamylly ja normaali mies vielä Famasilla sinne Rick Jamesin sitten niittaa. Rick James pääsi lihamyllystä läpi, mutta lihavasara oli nuijimassa sitten siellä alhaalla. Sieltä tuli sellainen. 13.10 tilanteeseen. 13.10 joukkue täysin lukuisina, molemmilla täydet hyvät ostot. Squeakia rikota ja lyödään hallinlattialle kamaa. Samaan aikaan Rick James pistää normaalimiehen nippu rampille ja tämän avauksen myötä sieltä halutaan tilaa, mutta Soft Ice on tullut jo Helliin vastaan Davidin tukemana ja he ottaa fragit mieheen, pysähtyy rampille menot siihen. Sinne tuli nyt hyvä jeesi rampille, siellä normaali mies saatiin haettua samalla tavalla kuin pari rundia sitten, mutta sinne tulee 2 kaveria avuksi ja käännetään toi vielä avavessa eduksi 4-3. Robert hoitelee jälkeen, Ventti saa osivani otettua ja 3-2 ja mainista. Lähtee tuura tonne A-saitille ja sieltä Robert on loikkimassa justiin ja loikkaa suoraan tuuren tähtäimeen. Putissa istuu yksi pelaaja ja iso David näyttää kuitenkin selkänsä tonne mainille, mutta kerkee siitä huolimatta. Tuure ei nyt saa Davidia napattua, mutta se mikä siinä kun nappaa sitten 2 pelaajaa kerralla ja 14.10 Vimplexity. On ihan hirveässä vireessä on tuuri kyllä. On. Saa tulla haastaa Heavenista, saa tulla haastaa Squeakin vierestä, mutta tuure napsii. Tuurella 35 tappoa tähän mennessä, 14.10. Katsotaan meneekö 40 fragia rikki ennen kuin mappi on ohi. Davidillä kuitenkin bossi ja sieltä löytyy ensimmäinen. Nyt normaali mies voittaa rampilla tuon Rick Jamesin haaston. Nyt pääsee avaavessa pelaa 5-3 vastaan. Saadaan myös infot siitä. Toki käy haastamassa ramppiin ja on tällä kertaa normaali miestä vahvempi tohon haastoon. Ja vähistää ton iso Davidin laukauksen ja hoitaa fragi siitä itselleen. Tilanne 3-3. Matrix-väistöliikkeitä tapahtuu ja David wiffaa ton. Tää näytti jo aivan valtavan hyvältä, mut nyt tuli vähän nälkä ja itsevarmuus kasvo. Mutta hienosti siinä nyt Soft Ice pelaa ton tilanteen. Hyvä setupi Osivanilta ja Soft Iceilta. Hyvä tuki ja tradeille päästää.
Kallis oli mutta kuitenkin... siinä oltiin jo 5-3 ja näytti, että lörähtääkö se sittenkin Wimplexitin suuntaan. Joo. Helppo se on aina täältä Pappaliigan studiosta huudella, mutta siinä olisi voinut ehkä vähän passiivisemman otteen ottaa tossa kohtaa, kun 2 ollaan saatu jo eteen. Nyt kuitenkin ollaan seuraavassa rundissa ja lihamylly on päällä, grilli on tulessa. Grilli ei kukaan halua tulla ja huti edessä on iso Davidille frageja tarjolla, sen minkä vaan haluu poimii. 3 tappoa vyölle tohon rundiin. Sillä nyt ihan täydellistä rahaa tuo vieläkään. Äsken oli se paikka, että olisiko pitänyt forsettaa vai mitä. Siellä oli 1 400 vaan. Nyt sinne saadaan noita galileita, joudutaan pari ottamaan ja vähän vähemmän utia. Juu, nuo on kovia päätöksiä tämmöisessä tilanteessa. Nyt ollaan 12-14 tilanteessa, että olisiko sit kuitenkin halunnut forsettaa edellisen. Wimplexity haluu kiivaasti 15 ja päätyy ostamaan vähän heikomman, luottaa nyt sit ampumataitoihin ja ajattelee, että ehkä me ei niin kovin aseita tarvita. Toki on ehkä pikkasen lampuissa tuossa tilanteessa, mutta löytää sen fragin sieltä. Ja näin on Secret Wimplexity hallinnassa. Rick James on lurkkailemassa A-puolella. Onnistuu kuitenkin softais duelin voittaa. Samaan aikaan Jakke hakee tilaa pihalta ja löytää sieltä yhden fragi. Ja nyt on Wimplexity aivan ympäri karttaa, varsinkin kun Ventti voittaa vielä normaalimiehen duelissa ja B aukee. Neljällä. Saadaan Tommi kiinni 4-2 ja pehmitettyjä avavessan pelaajat jo on. Sieltä tulee softais, on aivan raapana jo tossa vaiheessa. Sen tilanteen ja ilmasta vielä Robert. 15-12 ja rahatilanne on vähän heikko siellä avaavessa puolella. Vähän heikko. Vähän epätasaiset rahat. Joo, ja just sillai ikävät rahat, että ei saatu soft icelle heitettyä mitään järkevää, joutuu pelaamaan Dessulla Dan rundi. David saa kuitenkin bossin käteen. Katsotaan, löytyisikö 2 fragia rundin alkuun bossin turvin. 1 löytyy. Siitä löytyy ensimmäinen nätisti ja sitten siilon päältä näkee jo seuraava, mutta mitäs Ventti tekee tossa? Ihan kiva AK-laukaus sinne. Bossi on pois. Samaan aikaan soft ice on pehmitetty aivan sohjoksi. Miehellä 10 helaa jäljellä. Normaali mies on vaihtanut vähän kulmaa, ottanut tuollaisen erikoiskulman rampilta ja se toimii tällä kertaa. Rick Jamesin lurkki jää ja samaan aikaan Tuure on jälleen painamassa pihalta, mutta Robert on nyt mainin kulmalla valmiina. Ja näin on avaavessa 4-2 tilanteessa. Ja Robert tää pistää vielä 4-1. Sofais haluaa itselleen aseen kouraan, kun joutui Dessulla työskentelee tähän saakka. Robert on siinä mainessa, saa siitä yhden vielä hengiltä. Kohtais selkää ja viivaa avaavessa vieton rundin väkisi. Väki pakolla ja saadaan vielä bossi säästettyä Davidille. Nyt saa softlice itselleen myös jotain pikkusen parempaa asetta. Ja nyt on taas sit Wimplexity-massit aika sekaiset. 3 AK:ta saadaan, kamoja tosi heikosti, 3 savua, 1 nade, pari valoa. Et nyt on semmonen perinteinen repaleiden ostojen sarja, kun rundeja vaihdetaan puoli ja toisi. Osivan ottaa 2 ovelta ja naputtaa vielä 1 tonne mainiin. Wimplexityltä Jakke ja Doki hengissä. Maini on savustettu, mutta pommia ei uskalleta laittaa vielä maahan. Nyt lyödään A-saitille. Siilonta on miina. 3-2 vastaan pääsee avaavessa kuitenkin riiteekin hakemaan ja siitä päästään yllättämään Jakke aivan täysin, kun Jakke kattelee sinne heveni. Ja Dog tulee sitten samaan rytäkkään kuolemaan ja 14-15 avaavessa jo kaventaa. 1 rundin päässä ollaan jatkoajasta.
Jatkoaikaa ollaan hakemassa ja aivan hirveellä rahoilla joutuu Wimplexityn vikaa rundia pelaamaan. 3 000 useammalla pelaajalla. Se tarkoittaa, että saadaan Galilia ja Mäkkiä. Ja jälleen on noi utilityt tosi tosi heikot. Et nyt pitäisi ampua tiensä läpi tästä rundista. Normaali mies ja Rick James ottaa jatkuvasti noista samoista positioista tuota duelia ja apua teille niitä voittaa. Nyt sitten Rick James vetää leveäksi ja Ozyman on siellä apuna. Vielä rampilla odottelee ainakin yksi pelaaja. Dog saa sieltä sitten Ozyvanin seuraavana. Ja ottaa vielä iso Davidikin ja niin se kääntyy Wimplexity eduksi. 4-3. Rampilta päästään alas. Ja Tuure pääseekö yllättämään Robertin? Ei pääse selkään vaan Robert. Siinä valmiina ja Tuure saadaan hoidettua. Robert pelaa fiksusti tossa tilanteessa. 3-3 ja näin pommi lyödään B-saitille kiinni. Robert lähtee siitä kohti venttiä. Normaali mies saadaan ammuttua. Softaisi Robert 2-3, pakko lähteä riiteikkaamaan. Ja näin, softaisi jää yksin. Nyt on yksi, 1-3 ja pitäisi voittaa tää rundi, että saa viettää jatkoajalle, mutta nyt näyttää aika vaikealta, kun sieltä joka suunnasta tulee vastustajia. Tuplaavilla kontrollissa ja takahuoneessa, ja aikakin alkaa käydä vähin. Softaisilla kitit kyllä löytyy, mutta nyt täytyy jo olla melko noin akiri, että tämän rundi onnistuu viemään, eikä onnistu. Ai, ottaa ai. Siitä vikafragia 16-14, tiukkaakin tiukempi nuke. Lopulta Wimplexityn suuntaan se menee, ja Wimplexitylle kakkosdivisioona voittoja. Ykkösdivariin käy tie. Näin vaan on. Ei aivan Tuure kerennyt 40 fragiin tässä nukemaassa ennen kuin se loppuu. Ei paljon tiukemmaksi olisi voinut nukea kääntyä. Ai että, olipa jännittävää CS. Siinä olisi kyllä avaavessalle suonut ton jatkoajan ja mahdollisuuden mennä kohti 3. karttaa, mutta niin vaan tällä kertaa vei Wimplexity pidemmän korre. Laitetaanpa hei kuulkaa hetkeksi aikaa tuollaista Fishishu Fragi-videoa pyörimään ennen kuin katsotaan, että saataisiko vielä noita pelaajia haastatteluun. Niin, just sinne. Hetki joo. Pieni, laitetaan tuollaisia jatkuuruutuja ja sitten laitetaan Fragi-videota ja kohta tullaan aivan takaisin tänne. Palataan aivan pian.
No niin, sitten me on saatu pelaajahaastatteluun äskeisestä matsista. Ensinnäkin onneksi olkoon Vimplexity kakkostivari voitosta. Kiitos. Kiitos. Ja sitten meillä on Avaa vessan tiimistä normaali mies täällä teille. Jäi kakkossia nyt käteen, mutta hieno kausi ollut teillä, etenkin playerit mennyt mukavasti. Lyhyesti omat kommentit pelistä ja kaudesta ylipäätään. Joo, ei mitään. Onneksi olkoon vaan Vimplexity-äjille. Mitäs tuossa nyt kommentteja kaudesta? Aikapäin persettä meni toi runkosarja. Meillä ei hirveästi jengiä kiinnostanut pelaa siinä. Et siellä oli porukalla oli 3-4 tuntia kahteen viikkoon, että just nämä pappaliigan pelit. Et se oli vähän semmoista alkuun. Sitten nyt playereihin alettiin pelaa vähän enemmän, mutta niin kuin tuossa finaalissa nyt näkyi, niin toi Dusti nyt meni, miten meni. Ei siitä ei ole paljon sanomista. Sitten ei saatu tuureen kuriin tuossa nukessa, niin turpaahan sieltä tuli sitten. Et vähän kyllä keharoitiin siinä pari kertaa, että oli ihan 5-3, tarvittiin 5-2 häviä siinä. Vähän tyhmää peli, mutta ihan hyvä kausi muuten. Joo, ja karsintaanhan te vielä pääsette tuonne ykkösdivariin yrittämään, että sieltä Big Moves on tulossa sitten vastaan. Onko minkälaisia odotuksia siitä pelistä? No joo, en mä oikein tiedä. Toivotaan, että voitetaan. Ei, niin. No sitten meillä on Nyrkki ja Jakkes tuolta Vimplexityn puolelta. Vielä onnittelut on vaan voitosta ja ykkösdivariin sitten ensi kaudeksi. Kertokaa teidän omat näkemykset matsista ja kaudesta ylipäätään. Joo, kiitos, kiitos. Kausi meni ihan mukavasti, että oli ensimmäinen kerta, kun ollaan täällä Pappaliigassa. Ja yllättävän mukavaa, mukava tällainen sopivan kilpohenkinen paikka. Ja mitä tähän matsiin nyt tulee, niin itseään kyllä imetettiin aika lujaa. Tänään ei ollut pelipäivä, mutta onneksi meillä oli toi Tuure tuolla kannattelemassa, että Tuurella on nyt selkä kipeä varmaan loppuilla ja ehkä loppuviikon lopukin. Joo, Tuure kyllä paineli aikamoista frägiä siellä menemään. Mutta tosi tiukkoja rundeja oli siis. Erittäin monessa rundissa sinne jäi vaan se yksi pelaaja henkiin. Tuntuko tiukalta väännöltä kuitenkin? Joo, kyllähän ne tiukkoja rundeja oli kaikki ja vihollinen oli erittäin kova. Kova tällä kertaa, että ihan sellaisia pelejä kuin finaalissa saattaa olettaakin. Ykkösdivariin sitten ensi kaudella. Onko kovaa treeniä tiedossa vai onko joulutauko tulossa? Kyllä se on varmaan joulutauko nyt ja sitten katsellaan miten siellä ykkösdivarissa pelit alkaa ja minkälainen taso siellä on. Että vaikea nyt tässä välissä sanoa sitten. Mutta tuntien tuplaaminen alkaa heti Tapanin päivä. No niin, sieltä tuli komento, että ei löysäile liikaa. Onko vielä jotain, mitä haluatte matsista tai kaudesta sanoa? Ei muuta kuin kiitoksia kaikille vastustajille ja varsinkin järjestäjille ja kastareille. Joo, minä kiitän omasta puolesta haastattelusta ja hyvästä matsista. Oli ilo sitä kästäillä tässä Eskon kanssa. Toivotan teille onnea seuraavaan kauteen. Kiitos. Yes, kiitoksia. Hei hei. Kiitos. Moi. Kiitos. Kiitos Vimplexity. Kiitos Avaavessa. Kiitos Tuina Kali Toka. Kiitos Esko Mikko myös. Nyt olisi noin niin kuin kakkosdivaaripaketissa. Tänään olisi tarkoitus paketoida vielä ykkösdivaaria kello 20 reikä, ja huomenna meillä on finaalin paketointia, anteeksi, on mestaruussarjan finaalia, ja sekin paketoidaan. Hirveästi paketteja näin joulualla. Joo, kello 20 pelissä tänään Go and Make ja Noffi. Noffi on radalla. Lataillaan akkuja siihen saakka, ette näe nyt kuulkaa mitään fräkivideoita siellä kotikatsomoissa. Näette niitä sitten illalla.
ykkösdivari finaaliottelussa, niin tulkaa sinne katsoa niitä. Nyt ei näe kukaan enää mitään. Nyt laitetaan jotain musiikkia, nyt laitetaan lapsille makaronilaatikkoa ja sitten kasilta tullaan jälleen Counter-Strikein pariin. Oikein hyvää illanjatkoa kaikille. Yes, moi moi. We'll be right back.